Soldiers at home, not allowed! सर 5:32 से सीएस लोकल वर्धा स्टेशन पे नहीं रुकी। स्टेशन मास्टर को कांटेक्ट करो। पाटिल तुम मोटरमैन को कांटेक्ट करो। Tän tyhjän kotikaupungin, nyt aion jättää muistoihin. Kun tuijotan mä ruutun vanhan television. Muistan kun juoksin perään pallon mä läpi synkän laita kaupungin. Ja alla vaunusillan yksin haaveilin. Mun juna kulkee vaan, kulkee, on sillä suunta tuonne pohjoiseen. Se kulkee vaan, kulkee, ja sinne palaa aina